Tervetuloa mun uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa te näette, kun mä ja Oltsu otettiin vihdoin rahaa Fortnite Duo Zerobuild-turnauksesta. Oltsu somet löytyy deskistä, käy kattaa haltuun. Ja muista laittaa koodi BuzzLitemShop, parasta tukea meitsiä ilmaiseksi arvosta suuresti kaikki, ketkä käyttää mun koodi. Jos et oo tilannut mun kanavaa, niin tilaa se kanava nyt heti. Ja by the way, mun kaverit teki suomalaisen FFA Boxfight Creative Mapin, ja me halutaan just sut pelaamaan tätä mappia. Ja mitä sä voit löytää tämän mapin, niin menet tästä alkuaulasta tänne Creative mappeihin ja laitat tähän hakukohtaa tämän koodin, mikä tässä näytöllä näkyy. Laitat hakuun ja täältä löytyy FFA Boxfights Diet Sinho. Niin löytyy täältä. Muista laittaa suosikkeihin. Tänne mahtuu 16 pelaajaa ja tässä on julkisia auloja, niin kuin kaikissa muissakin normaaleissa Creative mapeissa. Voit tulla kavereitten kanssa pelaa customia, keskenänne, muitten kanssa, randomeitten kanssa, ihan kenen kanssa vaan. Tulkaa ihmeessä pelaajat tätä mappia ja nyt nauttikaa tästä videosta. 4 glideri. Yhdet dippas. Eiku yhdet jää rannalle ja yhdet meni tohon. Tohon noin. Hyvä. Kaikki dippas mua karkoon, onks mä noin pelottava? Ei mitä luuttia. Bunui. Haluut sä nää bunut? Tää on ihan asema. No, nähtiin äsken, että ne oli parempi, että ne oli sulla. Tässä on luutettu. Hei! Pädää! 2-4! Lovi! Toinenkin. Hyppää nyt ilma. Eikö mitä? Hyppäs pädi ohi. 2-4, kräkki! Tretyssä on täytyy. Ei mä en osu siihen. Okei. Tipahti. Missähän se kaveri? Se kaveri saattaa olla vielä tuolla jossain jahdilla päin. Se kiklaisi tänne äsken. No. Tää lähti karkuun. Sielläkin kräplää joku. Onks ne fightaako? Ei sen kaveri, ei kun ne... Vittu. 19. Mennä mä katon tätä sooloa täällä. Tää tulla hakee sua. Oi vittu, tuu tänne, onks kräppäri? Pois. Aa, noni, nice. Yhtä vaille kräkki se toinen. Toinenkin vittu lovi. Oi vittu, itse soolo on tän kiven takana. Soolo on tän kiven takana. Kräppää siihen, N, Y, T, ny. Voi tällä bunue. Tulee 4. Ei, sillä on 2. Ota kantaa. Jahtaa sua tos. 20. Tää vittu. 20. Onks täällä missään pikeä? Ei varmaan. Mä en tiedä, ne on tuolla ne. No, mä tuun sinne. Sama roteetaan koko. Joo. Onks mennä katsoa tätä? Tätä. Tekis nuutin poraikista. No tuolla ois... Niin jaa, niin se. Tätä ei vissi taa... Ei kun on tää luut. Onks siellä ketään? En mä kyllä nää... Lekit. Mä menen tonne... Mä menen scouttaa vähän. Tapasin ne vuodet. Ei tässä oo ketään. Iskettiin. Siis Snoot, onks Snootiikaan ländänyt ketään? En oo varma. Eiku tästä on otettu kyllä yks chesti. Mitä? Joo. Steppei tossa alhaan. Tossa vasemmalla. Joo, mennään. Ampuu. Tuo. Toski oli hyvä. Nää kesket kaikkea vaan täältä vasen. Mennäs me vaan tosta. Joo, tähän vai nytkin. Siis tässä päällä on vihoja. Katta. Okei, no tuu jotenkin pois vaan. Joo, sitä usko crap. Eikö tää? Joo. Mitä? Joo. Ei vissii kooda. No. No ammo tiukka. Hyvä peli.
Eli se voi olla, että ne ei cheatannu, mut mitä f***. Oo, ja ei oo korttia saamassa. Tulee hakee sut. Hyi f***. Tapastoin paskossa. Hyi f***. Saati ui s***navara. Tollan cheatit. Tää tuolla vittu päällä tekee tiimi. Tähän mun kortit tuli, vai? Jahti. Jos kakhe vieressä olisi puska, jos ton halus mennä yrittää ottaa. Mut vittu, puskassa on vihuja ainakin, eikä? Ei oo puskassa ketään. Nice. Tää kun mä hommin se kaitsi, niin. Josta viitsitkö tän halli. Mä otan tossa nipu. Sopikii tuu hettäni minit. Onks sulla grappleri takaisin vielä? Kato oikein. Missä nää lentää? Satana. Crack vaihti. 20 vaihti. Pitäisikö mä yrittää kiinni? Pitäis ehkä. On paska grappleri sit. Älä käytäis. No mä tuun. Tuu hajaloa. Tässä mun edes menee. Joo mä näen. Ampuma. Joo mä näen. Onks se soola? Ei v***. Ei. 110. Meni siellä jo. En mä tuot sisältä saada niitä. Tuonne pihalla. Okei. Ei p***. Punui. Yksi yes. Saat se kantaa. Ei tarja muissa. Onks meillä marjoja? Ei. Tässä on marja. Peace nice. Tästä on shieldin täältä. Sun meidän arja. On kaksi. Nice. Me nähdään legit, mihin seuraava valmenen. Joo. Mä ens kerran ottaa sen bunkkerin mukaan. Ei se haittaa, mulla on 4. 2, 1. Merkka heti mihin mennään. Tuohon sillalle, oisko? Joo, joo, tonne sillan tonne peräpäähän. Eikö siinä... Varas siinä kyllä. No pitää, mutta voidaan jäädä, me voidaan jäädä, jos me jäädä tähän näin. Sille, joo, sille, ettei, sille ettei junarata paskon meitä. Eikö juna? Ei se junaa pysty tuonne. Jäi tohon puskaan. Eikä tää kaakeen. Ei me kerrota ottaa se. Mä tapasin se tohon, ettei se... Ei se luutit tippu tonne p***u alas. Mä käyn, mä uhraan. Tosta. Mitä sä teet? Mitä kattoo, onks tää jotain lootteja? Varoa vähän. Kata 10 toisen. Traviksa. Good shit. Kata 10 tännekin. Oikein, jos mä oltais tässä, mä oltais kuolti. Noin, mä otin snipusta päähän. Noin, se heitä bunkkereita. Mennään puskaan vaan. Chilla. Joo. Mä tein tommosen peliliikkeen. Onks sun medi? Ei. Eikö tuolla alhaalla on? Haaks mä sieltä? Ei se mennä sieltä oikeet. Stormii pitkin tota zonea. Mä oon 30 HP. Tuolta oikeet. Kato tosta oikeet. Mennään tosta alhaan. Nyttekö? On varmaan pakko mennä. Mennä vaan. Mä pistän nyt loukkari tänne. No, tänne näin. Heitään omaa bunkkerit yli tähän kautta. Heitään tähän omaa. Sota 10. Tuttu. Varsu takana, sotakana, heitä bunu. Mä oon sisällä. Joo, mäkin tuu.
Mä aika palaa. Meillä on alueella. Päätettiin tänne. Ei haittaa, mulla on virus. Tuo on ihan lovi siellä. Oota. Cross selkä. Nais mun pitää ottaa haluta. Tuo on mun bunkki, oota. No, cross selkä. Laita bunkki tähän. Tapa taakse. Nice. Noin, sillä. Ei olla alue tässä. Kyllä on. Meillä on punu enää. Tupan tänne taakse. Sillä tänne. No mä voin tehdä mitään. Mä olisin voinut ehkä räpäläillä noissa puissa. Mun paska. Mä otti filin. Rupeaa kaks. Siinä on fini, siinä on konokki. Okay. Se on. Kuole. 1v1. Viipäs! Öröt sieltä! Tuette napsu öröt! Hyvä Altsu! Missä on Alppa? Haloo? Missä on Alppa? Haloo?